tervetuloa nyt ensinnäkin siis Wiki ja Köpi Showhun. Ihanaa olla teillä, upea studio ja hyvä meininki. Kiitos. Niin siis mä nyt sanon heti tähän, kun tää nyt jotenkin vähän liippaa tätä aihetta läheltä, että varmaan se tässä myös sekoittaa, että kun sä oot kuitenkin tehnyt jotenkin silti suhteessa. Sä oot ollut jotenkin esillä. Näkyvillä esillä ja tehnyt musaa ja kaikkea niin pitkään, niin sit tulee sinne olo, että onhan Tuuri nyt varmaan joku 26 niin. Jo ainakin. No siitä on varmaan joku 8 vuotta, kun me ollaan esimerkiksi ensimmäisen kerran tavattu. Niin, ja sä oot ollut silloin todella nuori. Niin. 14. 14. Oh my god. Niin. Miten meidän päästetty jos sun lähelle? Silleen, koska meillä on yleensä aina silleen, että tuolla oli tänään esimerkiksi Ylen aulassa se Merja Ylä-Anttila info. Niin mä kuulin vaan ohi, kun mä kävellessä, niin mä kuulin just silleen, että Viki ja Köpi ei päästä pilaa Suomen nuorison. Ei päästetä mihinkään lähelle. Niin, mutta sekin, että sä oot tehnyt pitkään musiikkia jo, niin sulta julkaistaan... Tai sulla tulee debyyttialbumi huomenna. Niin, no nimenomaan. Debyyttialbumi. Mustakin tuntuu, tämäkin oli se asia. No niin, jatketaan näillä samalla linjalla, koska mä olin siis ihan samalla saletti, että siis debyyttialbumi. Että eikö uudet ole tullut jo albumi? Niin ei, kun perkule nyt vasta. Niin, sinkkoja on tippunut pitkin vuosia tosi paljon. Mutta levy tulee nytte ja niin. Jännittääkö se nyt sitten, kun sitä on joutunut silleen vähän tietysti... muhimaan. Niin, tämä levyllinen tullut jo biisejä kuitenkin niin tyyli ripotelle. Niin, no siis joo, tämä on huomattavasti jännittävämpää kuin sinkun tiputtaminen, jonka jo olen monta kertaa tehnyt, mutta just jotenkin se on kokonaisuus ja kaikkea, niin kyllä se kuumottaa eri tavalla. Ja olen kyllä onnellinen, että nyt niin kuin vihdoin mä olen silleen todella valmis ja aika on otollisempi kuin koskaan ja mä oon tosi tyytyväinen tohon albumiin, mutta olen myös todella onnellinen, että vihdoin toi debyyttialbumi julkaistaan. Että en mä kyllä enää olisi jaksanut. Plus, että tämän levyn päällä, tai noiden biisien päällä istuin tosi pitkään. Demot kaikista biisistä oli jo niin kuin viime vuoden huhtikuussa. Sä oot myös hyvää ikäluokkaa kysyä sitä, että uskoksä vielä kuitenkin, että niitä albumeita pitää julkaista? Koska tämä on myös semmoinen, mitä ollaan joskus muidenkin nuorten artistien kanssa, ollaan varmaan Vikinkaan keskusteltu vähän siitä, että osa näkee sen niin, että albumeita tarvitaan jatkossakin ja osa on silleen, että no ei periaatteessa. Tiputellaan vaan sinkkuja. Voi niin tehdä sinkkujakin. No siis tämä oli mulle ehkä enemmän semmoinen niin kuin henkinen asia ja ehkä tietynlainen statement siinä semmoisen niin kuin omassa artistiuudessa. Että sitten jotenkin sehän albumiin niin kuin kuitenkin silleen kulminoituu paljon, mutta en mä tiedä Onko sulla ollut ennen tätä niin kuin lähellä, että nyt tehdään levy? No on ollut lähellä. Melkein levy. Ja siis mä oon niin kuin naurannut tätä. Mä laskin joskus mun niin kuin tyyli ekojen 4-5 sinkun. Joo. Silleen striimeen yhteen. Sitten mä olin silleen, että jos mun levyyhtiö olisi ollut silleen, että no niin nyt oikeasti painetaan levy ulos, mulla olisi silleen platinalevy tuolla seinällä. Mutta ehkä mun täytyy tehdä itselleni semmoinen oma plakaatti. Me ollaan tehty ihan sama. Kaikki tuoreboiliukset, hitit ja hudit. Me ei ole saatu mitään tunnustuksia täältä. Me on tehty omat kultalevyt sitten itsellemme. No. Kukaan niitä kyselee? Niin, ja sitten yleensä jenkin tulee tietysti jonkin sisään. Mä oon myös miettinyt niin palkintojen suhteen näin. Että kotiinhan voisi laittaa mitä vaan palkintoja. Siis oikeesti. Niin pyttyjä tai mitä, niin. Joo kyllä. Niin sitten just se, että sä voisit ihan helposti niin kuin tehdä jonkun kloonin jostain Jussi Patsasta ja lyödä sen niin kuin sinne. Ja sitten joku tulee, että oot sä voittanut Jussia? Joo, joskus 7 vuotta sitten siitä. Ei siitä sen enempää. Hei, mulla on uusi keittiö. Mutta silleen, että mitä sillä lopulta sitten on väliä toki niillä platinoilla ja noilla. On hienoja saavutuksia, mutta koet sä niin kuin, että nykyään ihmiset, artistit siis erityisesti, niin tuijottaa niitä striimejä silleen, että jos et se saa sieltä sitä jotain kultalevyä tai muuta vastaavaa, niin sitten se oli niinku flop. No kyllä mä vaikka huomaan itse, että kyllä mä silleen odotan, että mä tiedän, että joku biisi on silleen lähellä. Joo. Kulta tai platinaraja, niin mä oon aina silleen, että joo, että niinku oikein odotan ja käyn vähän kattoo joka toinen päivä, että no miten sitä nyt striimaa täällä näin. Mutta en mä tiedä. Sille ei pidä antaa semmoista liikaa niinku tavallaan semmoista arvoa sille niin. Kuitenkin. Että se on silleen niinku hienoa saada tunnustusta ja tommosia niinku juttuja. Onhan ne kivoja silleen seinällä, mutta ei se ole vaan se.
Niin, mä aina sanon sitä itse, että vaikka on niinkin ikävä esimerkki kuin esimerkiksi niin kuin Vesa-Matti Loirin pois meno tästä maailmankaikkeudesta, niin hän oli esimerkiksi niin kuin hyvä esimerkki siitä, että aika vähän näkyisit missään kohtaa, kun hän siirtyi ajasta ikuisuuteen, niin mitään semmoista niin kuin muistelua, että kuinka paljon hän oli vaikka voittanut jotain tai niin kuin sellaisia merittejä. Vaan enemmänkin niin kuin puhuttiin sen työn kautta, että teki tällaisen teoksen ja teki tämän ja tämän. Niin tavallaan ehkä siihen kannattaa sitten kuitenkin, että ne biisit on sitten lopulta tärkeämpiäkin kuin se, että ei kukaan kuitenkaan muista. Että niin, ja se koko matka on tärkeä, niin kuin, tai tärkeämpi kuin sitten joku yksittäinen. Niin kuin, toki ne on semmoisia kirsikoita, mutta mikä on hei siisteintä, tai puhuttiin noista palkinnoista tai plakaateista, että toki tehnyt ne kaikki itse, niin kuin sanoin. Joo, kyllä. Mutta mikä on siistein, ihan mikä tahansa, joku silleen, kilpailu tai joku juttu, minkä olette voittanut tai joku tunnustus, mikä on ollut teistä siisti? No kyllä se varmaan itsellä ainakin se ensimmäinen kultainen venlapytty, mikä saatiin naurumaratonista, niin kyllä se oli varmaan niin kaikkien niiden itse tekemien plakaattien ja julisteiden lisäksi. Niin, mä olin niin, itse tehnyt Oscar-pystin esimerkiksi lisäksi. Kyllä se varmaan mulla ainakin oli semmoinen, että siinä tehtiin jossain määrin ainakin historiaa. No tehtiin. Niin se oli niin. Aika cool. Niin ja sitten myös milloin se, että se oli ekahan on ollut siis 2017, mutta siitä ei siis tullut vielä mitään. Se oli siis semmoinen, eka naurumaraton oli sellainen, että käytännössä oli tää pöytä. Ei no tyyli, se oli siis semmoinen pieni pöytä. Tällainen pieni pöytä, jossa oli sitten joku Yle X:n lakana. Sitten oli tämmöiset kaksi kylmäkameraa, jotka niinku striimasi sitä jonnekin Yle Areenaan. Ja sitten Pekkisen Mikko, joka on ollut meidän Följyssä siis pitkän matkaa ja Mikon ansiota, tässäkin studiossa on monia asiat, pörkki ja näin, niin hän, muistaakseni Mikko niin kuin ensimmäisessä naurumaratossa, niin hän valvoi siis se koko ajan. Joo, se oli 36 hän oli, tuntia. Hän oli niin kuin teknisenä tuottajana, niin hän valvoi sen koko ajan. Joo, ja siis kun ei me oltu vielä ikinä tehty semmoista, me ei oltu mietty mitään sellaisia asioita, että niin, että tosiaan siis ainoastaan mun ja Villen tarvii valvoa, että kaikki muut voi pyöriä jossain vuoroissa. Niin sit siinä oli se, että mikä sen palkinnosta teki hienoa, oli se, että eihän se aluksi niin ollut mitään, mutta sitten me jotenkin saatiin sitä kasvatettua ja kehitettiin sitä joka vuosi, niin tavallaan ehkä se oli myös siinä pisteessään sitten, kun se palkinto tuli, että oli silleen niin kuin tuntui, että oli niin kuin sanoit, että siinä oli jo matkaa takana ja oli semmoinen olo, että perkele, että tähän oli painettu aika paljon hommia ja hienoa, että tämmöinen niin kuin onnistui. Ja tietysti sitten se, että kun se oli yleisöäänestys, niin myös sitten se, että tuntui siltä, että meillä on jonkinlaisia kuuntelijoita myös niin kuin olemassa. Kyllä. Mutta mikä itselläsi on? Onko joku hippokisat jostain? Joo, hippokisat. Porin ylä- tai ala-asteet. Joo, Porin. Joo. No mä en tiedä. Mä sanoisin ehkä yksi sellainen, mitä mä en osannut silloin arvostaa. Joo. Se oli vaan sellainen jaa, okei, no niin, ne pistit tylsää. Mutta sitten jälkikäteen, niin kuin mä olin vuonna 2018, mut valittiin vuoden nuoreksi eurooppalaiseksi. Niin joo. Se oli okay. Silleen, niin kuin jälkikäteen ajateltuna mä olen ollut silleen, että okei, toi on tosi siisti juttu. Ja sitten, no, koska hopea ei ole häpeä ja pronssikin on mitalli. Niin kyllä mä sanon, ja nimenomaan nyt puhutaan sit silleen, että siitä matkasta, että Tanssii tähtien kanssa finaaliin. No joo, se oli vitu. Anteeksi, mä kirjoitan kauheasti. Ei se haittaa, täällä voi sanoa mitä vaan. Tällä ei poikien voi kesken. Täällä voi sanoa. Ärpäät lentää, mutta niin se on ollut siisti. Ja kyllä, totta kai ensimmäinen just joku kultalevy tai platinalevy. Onko se seinällä? Joo, mulla on kaikki kyllä. Mä oon sijoitellut ne niin, että ne mun vieraat pääsee aika paljon nauttimaan niistä. Vierashuoneessa on niitä, sitten vessan vieressä on yläkerrassa. Mutta niin ei vaikka silleen makkarista tai olkkarista. Ne on silleen, että sä päivittäin niitä näet, kun meet jostain ohi, mutta ei silleen, että ne on koko ajan silleen silmien alla. Mun mielestä jossain Briteissä tai jossain on semmoinen ihan ohjeistus, että siellä kun televisioalan palkintoja voitetaan, niin siellä niinku ala pitää ainakin yllä semmoista myyttiä, että ne pitäisi sijoittaa aina niinku vessaan. Niin eikö se jotenkin, joo mäkin olen kuullut. Se on tällainen ideologia kai siinä vähän on takana, että silloin sä itse oot vähän niin kuin sillä, että mä en pidä näistä mitään meteliä, mutta sitten tavallaan se on paikka, missä sitten aina vieraat yleensä käy ja sitten huomaa siinä sille ohi mennä, että 7
Golden Globe-pystiä. Ja näin. Mutta on hyvä kysymys. Ja hienoa, että meidän haastattelija myös haastattelee meitä. Tai haastatteltava haastattelee meitä. Juuri näin. Menee hyvin näin. Mutta hei, sä sanoit tuossa, kun sä istahdit tuohon ja biisi vielä soi, että sulla menee nyt hyvin ja tykkäät niinku tästä syksystä ja talven tulosta. Mä tykkään enemmän talvesta kuin vaikka kesästä. Why? No, ottakaa nyt noin syyllistävät katseet. Se talvi tulee, vaikka mä en tykkäisi siitä. Niin, se on totta. Niin, mutta siis otetaan nyt sitten pois tästä kaikki, no hyvin olennainen myös, mutta silleen loska. Plus kaksi. Et sä voi ottaa sinne. Et sä vois tehdä noin. Kun ne on just ne asiat, mistä me ei tykätä. Mä oon silleen, mä rakastan, mä tykkään, kun on silleen pakkasta, kun on lunta ja sitä lunta oikein tulee kunnolla. Mut valitettavasti eli talvesta kaksi viikkoa. Niin mä ajattelin, että etelän talvesta kaksi viikkoa niin sun mieleen. Niin tältä aina lähtee. Milloin mä oon karannut Islantiin viettämään talvea, kun ei ollut tarpeeksi kylmä täällä mun mielestä, tai sitten johonkin tuonne Lappiin kyllä tykkää mennä ja tolleen, mutta niin sitten ei niinku ahista se talven tuleminen, mikä musta tuntuu, että on sitten se yleisin syy, miksi jotenkin siitä talvesta ei tykätä, että ollaan jo silleen etukäteen, että et sieltä se tulee ja jotenkin siihen liittyy niin paljon. Mä oon vaan silleen, että ei, mua ei haittaa. Toi on kyllä jotenkin. Okei. Okay. Mä en tohon veneeseen pysty lähtemään, mutta loska, vesisade, pimeys. Mutta ehkä meidän pitää tehdä samalla tavalla kuin Tuure, että sit vaan lähtee johonkin veks. Että se on myös yksi vaihtoehto. Mä olin esimerkiksi ajaa siis ensimmäistä kertaa elämässäni viime talvena tuolla Saariselän, siis jääkartingia, ja se oli todella hauskaa. Jääkartingia. Okei. Okay. Siinä ei ole ihan niin paljon sitä pitoa. Se oli tosi hauskaa. Kuulostaa kyllä hauskalta. Kyllä. Me käytiin vähän kaikista kartingia työporukalla. Joo, niin käytiin. Pitkästä aikaa. Se oli hienoa. Mä ajoin Henkka Remestä kylkeen niin paljon lujaa, että hyvä, että ei mennyt läpi koko autossa. Murtui. No joo, siis kyllä mä hetken aikaa olin sillä melko varma, että Henkalle kävi jotain, mutta ei siinä sitten. Mutta se oli paha. Hän oli niin sanotusti, hän oli hidasteena jaruna siellä. Hän oli jaruna siellä minun ja Peter Nottin välissä. Niin. Risu tai Männyn kävi, joo. Ei tiedä ihan enää. No ei. Tuure, käytkö vielä paljon Porissa? Kyllä mä siellä aina käyn, kun mä ehdin. Koetko sä olevasi vielä niin kuin porilainen vai koen. Vai oletko? Se on isosti minussa. Mahtavaa. Mutta seuraava Porin käynti tulee olemaan erilainen porikäynti kuin aikaisemmat, koska tässä välissä siis mun lapsuuden, ehkä voisi sanoa, että nuoruuden koti, it's gone. Onks myyty? Oh, joo, okay. Ei ole enää. Hei. Olen se on ollut, been there, done that. Joo, niin se on varmasti silleen, että nyt kun seuraava kerran sinne menee, joo, niin se on varmaan erilaista, mutta meillä on siellä onneksi mökit ja tommoset niinku hommat, että siellä pysyy tollasta. Ja se on kyllä mulla tärkeää, koska se on mun semmonen niinku turvasatama, rauhan mekka, Pori. Mä en ole vielä kokenut. Kemistä. Vanhempani asuu vieläkin lapsuuden ja nuoruuteni kodissa, että joo. Kyllä se on välillä mielessä käynyt, koska onko sun huone siellä vielä? No ei mun huone. Siis huone on, mutta siitä on tehty nyt vähän niin kuin vierashuone. Joo. Mulla kävi kans toi. Mä lähdin Porista. Ysiluokka päättyi ja lähdin siitä, niin viikon päästä, kun tulin takaisin. Aika lailla. Sisko oli muuttanut mun huoneeseen ja äidillä oli uusi pukeutumishuone ja mä nukuin sohvalla. Joo. Näin siinä monesti saattaa käydä. Mutta se on jännä fiilis siis. Se on ihan normaalia. Niin, mulla oli vielä sillä, että se tapahtui niinku ammattikorkeakoulu aikana, niin että mä niinku aloitin ammattikorkeakoulu ykkösen silleen, että se vielä oli olemassa. Oli sun huone. Ja sitten niinku sen ekan vuoden ja toka vuoden välissä se sitten myytiin. Koko talo. Joo. Porukat muutti sitten niin kuin Porin keskustaan. Niin se, mikä sittenkin oudonta oli siis se, että en mä siellä muutenkaan enää siis asunut, että ei se siinä ollut mitään. Mutta se, että kun tuli sitten aina koulusta viikon jälkeen käymään Porissa vaikka viikonlopuksi, niin sä menit sinne. Se oli aina selkeä, aivan, että minä menen tänne. Mä oon aina tänne mennyt, tämä mun koti. Kyllä. Niin sitten jotenkin yhtäkkiä vaan tulee silleen, että Älä sinne, aja tuohon keskustaan. Mä ajattelin, että tää on varmaan joku väliaikainen. Tää on joku väliaikainen. Ei, joo. Ei, kyllä ja se on myyty. Ja sitten semmoisen viisihenkisen perheen omakotitalon tyhjentäminen, jumalauta. En ollut itsekään tajunnut, että siellä oli sitten muuten aika paljon krääsä. Kyllä. Oli todella paljon kaikenlaista. Meillä
äiti viettää aika paljon aikaa Helsingissä ja Saana omissa meiningeissä ja mä oon täällä ja niin iskä oli meidän, se oli yksikseen sitten vastuussa tyhjennyksestä ja tota. No niin, mahtavaa. Mut siis aika paljon varmaan. Tuliko paljon viestiä, että voiko tän heittää? No siis, tää on? Kyllä siellä on käyty varmaan aika silleen niin kuin laitettu pois, että joskus tyyliin viime jouluna mä avaan, että kaikissa himoissa on se semmonen niin kuin krääsälaatikko siinä keittiössä tai jossain, se missä on silleen vaan kaikkea. Mä otan sieltä silleen puhelimia näin, sit mä oon silleen tässä 9 silleen niin kuin 15 vuotta, vaan 15 vuoden ajan puhelimassa, että on se hyvä, että me ollaan puhelin. Pidetty nää täällä laatikossa, että jos vaikka tulee tarvis, niin. Joo, ja siis ihan käsittämätön määrä oli esimerkiksi ainakin omassa lapsuuden kodissa oli näitä niin kuin kaikkia vanhoja leluja ja ynnä muita sitten säilytty. En tiedä ketä varten, koska ei ole siis meidän vuorokaillakaan koko yksi lapsi. Joo. Ja näin, että sinne ei ole ainakaan sitä saatu laitettua, mutta mä nauratti se, että sitten kun siinä meni, ja sieltä löytyi niitä jotain vanhoja actionmaneja ja sitten oli siskoni Barbeja oli siinä ynnä muuta. Niin vaikka silloin oli varmaan yli 20 siinä kohtaa, niin ei pystynyt tekemään mitään muuta kuin sen saman vanhan. Että sä kävelet pari kertaa ohista, että en mä pysty. Sitten sä otat sen toisen actionmanin ja toisen Barbie ja pakko laittaa ne panemaan toisiaan silleen. Ja sitten sä jätät ne johonkin ja menee vähän aikaa ja kuuluu meidän äitiin sellainen ääni sieltä. Että miksi nää on näitä? Isä laittoi. Ne pitää aina laittaa. Sä et voi vaan kävellä semmoisen nukkeen ohi laittamatta niitä niin kuin, vähän niin kuin toistensa reppuselkään. Ei tietenkään. Mun totuus siis huomenna 29. syyskuuta on sitten pihalla. Meinaat sä tehdä sen, mitä kaikki artistit aika useasti tekee, eli valvot sitten tänään faniesi kanssa puoleen yönöön. Joo, kyllä mä luulen, että se on pakko on. Tai siis ei ole yhtäkään sellaista julkaisua, joka eikö itse yhden, yksi ainut julkaisu koko kaikista julkaisuista, niin on semmoinen, että en olisi valvonut siihen 12. Joo. Ja kyllä se nyt täytyy ja haluunkin. Ja siis kun, no puhuttiin aikaisemmin siitä striimien tuijottelusta, niin kyllähän se melkein se riitä, että sä valvot siihen 12, että kun Spotifyn kello on kuitenkin brittien mukaan, niin sit kaikki striimit, mitä tulee kello 12 ja 2 välissä, niin ne lasketaan niin kuin edellisen päivän striimeihin. Niin sit täytyy tavallaan niin kuin, täytyy olla selvillä, että paljon se on silloin, jotta sä voit sit aamulla miinustaa sitä niin kuin. Hei, tämä on hieno behind the scenes. Joo, todellakin. Mä en tiennyt. En mäkään. Mielenkiintoista. Joskus mä muistin, joku esittelee meille sitä artisti Spotifyta, että sehän on siis ihan erinäköinen. Sehän se näet siellä. Joo, kuulemma, niin, kun sä voit siellä livenä nähdä koko ajan, että kuinka monesta nyt kuuntelee. Niin, ja kun sä sanoit mulle tuossa, kun me törmättiin tiistaina tuossa ovella, kun sä kävit Mannisen Tommin kanssa juttelemassa hänen hommiinsa, niin sanoit, että sä oot aika niinku helposti koukuttuva ihminen. On. Niin esimerkiksi juurikin tommonen joku artisti Spotify, niin sehän varmaan koukuttaa niinku ihan älyttömästi. Joo, ja siis koska se niinku, kyllä mä myönnän, että mä koitan olla niitä lukuja kattomat. Joskus mä onnistun siinä paremmin, kun tai toi eri biisien kohdalla vähän eri tavalla menee aina. Mutta kyllä mä välillä on silleen, että mä oon silleen, että okei, no nyt mä laitan niinku, nyt se on striimannut, nyt on, kello on ton verran, okei, että se on 10 000 striimannut, nyt mä odotan puoli tuntia, okei. Laita puhelimen pois mukaan. Okei, nyt on 12 000 striimiä, eli siis 4 000 striimiä tuntiin kertaa. Paljon tässä on siihen seuraavaan kello 2, 6 tuntia, että todennäköisesti näin paljon. Että se kyllä, mä oon aika silleen niin kuin. No joo, toi kuulostaa siltä kyllä. Ei se, ei pahaakaan. Aivan tulee se kaunis. Tulee se kaunis mieli mieleen, missä se. Ja rakkaudesta lajiin vaan. Tekee niitä kaiken maailman. Numerot silmissä vaan näkyy kaikkia Pythagoran lauseita ja kolmioita ja numeroita ees. Okei, nyt se 2,5 tuntia tosta niin. Briteissä kelloa tämän ja tämän verran. Ja kuinkohan moni fani on nyt sitten jo kuunnellut yli sen määrän, ettei näitä striimejä, mitä tässä näkyy enää, jos oikeasti lasketa. Ja se on toi on paha. Mihin muuhun sä koukutut helpo? Onko sulla nyt tällä hetkellä joku sarja tai joku peli tai jotain mitä sä. No mä en noihin sarjoihin pysty, kun niistä täytyy niin paikalla olla. Joo. Ja
Ei niihin voi kokottua, kun niissä pitää niin paikallaan joo, olla. Joo, niin sitä niin paikallaan olla. Oh my god. Mutta eikö sä pystyis katsoa, eikö sä mukaan pysty, siis mä tunnen muutama ihmisen, jotka tyyliin katsoo seisaltaakin jotakin. Eikä katso. Joo, että ne katsoo jotain sarjaa, mutta ne ei pysty välttämättä olemaan silleen sohvalla tai tuolilla. Mä tunnen niin muutamiakin, eli itsesi esimerkiksi. Se olet sinä. Sitten se ottaa käydä keittiössä, härvää jotain ja katsoo sitten vartin tälleen sitä näin ja sitten menee jonnekin muualle. Siis mulla on se, että mulla väkisin sit tulee niinku puhelin käteen ja sit menee taas puolet ohi siitä sarjasta. Aivan. Mutta mihin mä olen niinku todella koukuttunut ja siis niinku, tää on ehkä jopa vähän noloa myöntää, mut siis selatessani TikTokia jotain sosiaalista mediaa, sieltä tulee näitä niinku mainoksia näistä mobiilipeleistä. Joo. Niin siis esimerkiksi tällainen tässä on tämmönen hauska aikajana, että ensin mä latasin tämmösen kuin Lumber INC, missä siis tämmösiä, tää on tämmönen niinku teollisuussaha, saha-aluepeli, eli täällä niinku, pitää lähetellä tällaisia niinku, tukkeja. Tää on vähän Luvian saha, tukkeja eteenpäin. Joo, just näin. Sitten tässä pelissä mainostettiin tämmöstä Blockblastia, joka on sitten taas tällainen niinku. Eli sä niinku, sä menet porttihuumeen tavallaan niinku pelistä peliin. Joo, ja nytten Royal Match on viimeisin, ja siis tätä mä oon pelannut viikon, ja mä oon tasolla 500. Okei. Okay. Että että kyllä ihan sormet rakoille pelaan näitä. Oi jumma. Ja siis toi on paha. Eli pelit koukuttaa. Mobiilipelit, onneksi ei rahapelit. Joo. Siis joo, rahapelit, ne ei ikinä ole mua. Hetkinen, koukuttaa. Jos sä oot syntynyt 2001, niin sähän et oo, siis et sä kyllä matopeli oo pelannut. On, puhelimessa oli. No mut sit sehän on ollut sulle ihan nuorelle addikti. Niin kaksivuotiaana. Koska nykyään mä ymmärrän sen helposti, että lapsia koukuttuu pädeihin ja kaikkiin muihin, koska nyt on niinku tarjontaa. Mutta silleen, että mä en kuulu mun nuoruudessa kukaan, vaikka aika paljon pelattiin matopeliä, niin en kuulu kellekään, että se olisi ollut ongelma. Siis koska kyllä loppujen lopuksi, niinku, jos joku antoi vähänkin silleen jotain, niinku, että sä pelasit peliä ja joku sanoi, että mennäänkö pelaa futista, totta helvetissä. Joo, niinku saman tien, mitä tahansa muuta, niin kyllä sit kuitenkin se valittiin. Mutta jääksä esimerkiksi, jos sä niinku, noin helposti koukutut vaikka peleihin tai sitten tuohon Spotify, niin onko sulla vaikka niin joku ruoan kanssa silleen, että jos sä syöt kerran jotain hyvää ruokaa, niin sit sä syöt vaikka 3 viikkoa koko ajan sitä. No siis, joo. Kun mulla on ainakin se. Mä oon tällä hetkellä tommosiin nuudeleihin, niin mä oon ihan koukussa. Mut mulla sit aina nämä koukutukset myös silleen, niin kuin, että esimerkiksi tää on jaksottaista. Tää saattaa kestää 5 vuotta, jos mä en 5,5 vuoteen pelaa. Okei, okay, joo. Mutta ruoka-asioissa, siis yksi sellainen asia, joka on minut löytänyt, tästä minä löysin hänet, en tiedä millaista johdatusta tää on ollut, mutta siis parmesaani. Joo. Niin siis ei ole varmaan ruokaa, mihin ei voisi laittaa. Ei olekaan. Ei ole varmaan ruokaa, mihin ei voisi laittaa. Juustot ylipäätään. Niin siis ihan siis joo. Ja sit kyllä mä oon semmoinen että jos mä tajuu jonkun niinku, esimerkiksi tällä syksyllä, niin ei ole varmaan 5, 6, 7 kertaa riitä, kun mä oon tehnyt sen tattipastan. Että kyllä mä niinku sit oon silleen. Mua jotenkin siis naurattaa ajatus siitä, miten Tuure Puhelius istuu kotona silleen, syö toisella kädellä parmesaania suoraan pötkö. Ja sitten pelaa mobiilipelejä toisella Mä leikkaan sitä parmesaan. Mä silleen, se on hyvä. Mä alan tekemään ruokaa, niin mä aina leikkaan niin paloja siihen valmiiksi. Sitten mä voin ennen sitä, kun se ruoka on valmis. Niin, totta kai. Kyllä. Mutta mä teen esimerkiksi silleen, kun mä tykkään kans juustoista, niin sitten mä teen iltapalaleivät. Ja mä siivutan sitä juustoa siihen tämmöistä portsaluuttia, mikä on hyvä, suosikeista. On niin hyvä. Laitan sitä niin leivälle, niin mulla on jo sellainen lapsuudesta tyytyisenä, että sulle, mulle. Vaikka ne molemmat menee mulle niin joka tapauksessa, koska mä teen omia leipiä, niin mä aina laitan yhden siihen, aina yksi suuhun, niin taas siihen leivälle, toinen suuhun. Se on kyllä niin kuin ihan taantuma joksikin 6-vuotiaaksi. Siis mä oon viimeksi tänään, mä olin himassa, sit mulla oli semmonen ihana semmonen niinku patonki, minkä voi laittaa vain uuniin ja sit se sit on niinku valmis. Semmonen uunipatonki. Joo, uunipatonki. Joo, just se oli se. Joo. Mutta ei mikään yrtti voi patonki. Okei, joo, semmonen. Sit mulla oli kaiken maailman ihanat, mulla oli parmesaani pestoa, semmoista ihanaa, sitten oli sinihomejuustoa, mutta sitten kouda oli loppu. Niin sit, kun ihan siis siitä, kun
leipä oli uunissa ja mä olisin, että mulla on 3 minuuttia aikaa, mutta siis mä lähdin kauppaa hakemaan sitä. Sä koudaa? Joo, koska se on, mun mielestä se kruunaa sen leivän. Kouda. 3 juuston patonki. Niin sit siinä on kahterikinkkua ja sit siinä herra jestas, mikä herkkupatonki. Joo, mä söin tänään semmosen. Namma. Itellä riittää, jos mä aamulla katon ruisleivän. Mä listan, että jos mä katon aamulla tollaista leipää päin, niin mulla on kolesterolit suurin piirtein punaisella. Mä olen siinä iässä, että ei voi ihan kaikkea tollaista enää. Se on niinku tyylisesti kaurapuuroa tai jotain semmoista, mikä jää tohon kylkeen kiinni ihan välittömästi, niin se on ihan jees. Mutta hyvän kuuloinen leipä. Oli. Mä tykkään sänkkäreistä muutenkin. Kyllä ehdottomasti hyvin. Kyllä vähän tehdä iltasi ja aamuisin vähän pari leipää. No on. Hei. Kukaanpa ei tykkäisi. Hyviä voikkareita. Voikkarit best. Mun on myönnettävä, että mulla oli siis joku oikeasti kysymyskin tulossa, mutta nyt mä ihan unohdin sen. Niin, siis kun nyt me mentiin tähän ruokakeskusteluun ja tää Tuuren patonkin hämäs mua nyt ihan niinku tosi isosti. Mä semmoista toi leipä-IG:tä. Ai jaa. Ne tekee leipiä sitten kun kuvailit sinne. Mä voin linkkaa sen. Mä oon lähetellyt yleäksi aamu Jere Pehkoselle. Me lähetellään aina toisillemme leivistä kuvia. Aina jos on onnistunut. Nyt ei ole kyllä vähän aikaa laitettu, mutta meillä on silleen... Sehän on leipäkuvien perus... Hei, please send bread pics. Hei. Leipäkuvien perussääntöhän on se, että jos sä semmoisen saat, niin pitää lähettää takaisin. Joo, se on ihan totta. Se on ihan totta. Ja mielellään silleen niin kuin aina, että muista sitten, että näkyykö sekin rannekello aina kun sä otat siitä leivästä kuvan. Sehän on yksi säännöistä kanssa. Joo, leivät on hyviä. Hyvät leivät varsinkin. Joo. Tämähän tosi hyvin tämä keskustelu. Esimerkiksi kertoi tuosta Tuuren albumista, joka tulee siis ensin. Mutta se tulee huomenna. Se tulee huomenna. Kiitos Tuure. Ja kaikkea hyvää. Semiä yöhön. Pelkkää hyvää. Ja vielä kerran onneksi OK debiuttialbumista. Kyllä. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.